Ootko koskaan miettinyt, miten perinteinen markkinointistrategia ja myyntistrategia on alun alkaen ohjannut markkinoinnin ja myynnin toimimaan siiloissa? Siinä missä markkinointi on aikaisemmin keskittynyt siihen pitkän aikajänteen bränditunnettuuden rakentamiseen, eli rakentanut brändistrategiaa, niin myynti on puolestaan keskittynyt niihin lyhyen aikajänteen tuloksiin, kvartaali, kuukausi, viikko myyntituloksiin ja rakentanut sen pohjalta omaa myyntistrategiaa. Eli lähtökohtaisesti ollaan lähdetty tavoittelemaan ihan eri asioita ja ajauduttu toisistamme erilleen. Pikkasen on vanhanaikaista ajatella sitä strategiaa irrallisena markkinointi- ja myyntistrategiana. Me ajatellaan sen näin. Ja tämä on moderni kaupallinen strategia, joka ei aja myyntiä ja markkinointia eri leireihin, vaan rakentaa yhden kasvun mallin, joka tukee asiakasta ja liikevaihdon tavoitteita koko ostopolun ajan, sieltä liidistä rahavirtaan.